Joo. Otetaanpa sieltä pikapäivitys isyyslomalta ja sanotaan nyt, että isyysloma on sitä, että hoidetaan lapsia. Sitähän se on. Sitä ei se oikeastaan mikään loma ole. Siinä totutellaan siihen arkeen, uuteen arkeen. Ja... Eli minä nukun nyt Eemin kanssa ja vaimo nukkuu vaimon kanssa eri huoneessa. Alussa koitettiin samassa huoneessa, niin nehän herättää toisensa sitten joka yö. Että... Semmoisia, jos 4 tuntia yössä on sanonut nukkua, niin se on ihan hyvä ollut. Että, on sinne vähän opettelemista. Ja... Sitten tosiaan niin työt alkaa, niin on siihen valmistautunut. Ja... Sitten pitäisi homma sujua, kun on 3 viikkoa harjoitellut. Semmosta se on. Ja tämmönen on tosiaan tikku. Mulla nyt kiinnosti tilasi. Maksako, että mä peräti 4 euroa. Tätä pystyy sitten... teemäs ja näin, niin tämmönen ei tarvi käyvaransa sitten. Ja 6 sohva tuli tuossa ostettua. Nyt on sitten niin iso sohva, että sieltä ei niinku tilaa lopu, että se on melkein tuon olohonnen kokoinen. Siihen sopii nimittäin väkeä ja sitten on tämmönen vielä. Tämä on minun lempipaikka. Tähän mennään näin ja sitten kun tätä sivusta, niin tällä on semmonen vipu. Sitten on näin ja sitten kun yhden kerran vielä taakse mennään, niin sitten päästään selälle. Tässä meikä katsoo aina ja tuosta kun vaimon kanssa sitten kahdestaan ollaan, kun kaikki lapset nukkuu, niin vaimon pää tulee tuosta ja tästä. Tästä sitä ollaan, näin. Kun eihän sitä vielä pystytä seksiä harrastamaan, kun vaavo on pimpistä tullut, niin sehän on aika pari kuukautta, niin aika kippeä, niin semmonen pari kuukautta mennä, niin sitten, mutta vaimo aina ottaa vähän muuta hoitoa sitten. Mutta ei niistä se enempää. Eemi nukkuu tuolla huoneessa, tuolla nukuu minä ja sitten Eemin kanssa. Eemi on nyt nukkumaan se vittu kissa, saatana, mitä nää tiedä, tiedät. Mä elevettiin tieltä. Tiellä on sitten niin. Tämmöisiä tunnelmia ja sitä on kyselty, että milloin se spesiaali tulee, niin se tulee heti, kun minä sanon semmoisen sopivan väliin tehdä se, että nyt on tosiaan niin sanottan päivät, niin ne alkaa mulla, kun lapsi Eemi herree tuossa 7, niin 7 ilta asti, niin ei siinä hirveästi niin kuin vappaa hetkiä ole, että sitä se on alussa, mutta katsotaan nyt, kun se tasoittuu tuosta sitten, niin kyllä se spesiaali sieltä jossain vaiheessa tullaan. Mutta ei mulla tämän kummasempia. Näihin kuviin ja näihin tunteisiin.